mukana Fibecon pienryhmävalmennuksessa, niin kertoisitko mikä sai sinut lähteä mukaan? Olen aktiivinen liikkuja ja Juhon kanssa treenannut viimeisen 10 vuoden aikana aina silloin tällöin. Ja just siinä syksyllä alkoi olenkin tunne, että tarvitsisi taas vähän jotain uutta ideaa saada tähän treenaamiseen. Ja sopivaan aikaan Juholla alkoi tämmöinen uusi valmennus. No niin. Miten sinä kiteyttäisit, ennen kuin mennään tarkennuksiin, niin mitä Fibecon valmennuskonsepti on pähkinänkuoressa? Siinä alussa testataan ja katsotaan se lähtötilanne ja tavoitteet ja sitten tehdään jokaiselle oma suunnitelma. Kyllä. Kertoisitko, mitä tämä ryhmävalmennus on pitänyt sisällä? Erilaista tekniikkojen opettelua ja uuden harjoittelua ja mukavaa yhdessä reenaamista. No, miten sitten henkilökohtainen polku? No, mulla oli tavoitteena hakea vähän uusia ideoita reenaamiseen ja myös jaksamiseen tässä ruuhkavuosien kiireessä. Ja aloitettiin vähän sitä lähtötilannetta katsomalla ja sitten haettiin sitä ratkaisuja niihin jaksamisen haasteisiin ja reenaamiseen vähän uutta järkeä ja ideoita. No, jos puhutaan sitten valmennuksen vaikuttavuudesta, niin mitä siitä kerrot? No kyllä ne tulokset on saavutettu mitä haettiin, eli jaksamista löytyi kun vähän saatiin järkeä syömiseen ja reenaamiseen, juoksuharjoitteluun uusia ideoita, juoksutavoite saavutettiin viime hetken haasteista huolimatta ja myös sinne lihaskuntoharjoitteluun on niitä uusia ideoita ja intoa saatu aikaan. No, jos ajatellaan, että joku miettii nyt, että olisiko tämä valmennustapa pienryhmässä hänelle oikein, niin mitä sinä kertoisit, että sinullakin on monipuolinen liikuntatausta, olet erilaisia harrastuksia ja menetelmiä kokeillut, niin miksi juuri Fibecon valmennuksen? No sanoisin, että se on hyvä kyllä, olet sitten sohvaperuna tai kilpaurheilija, jos haluat jotain uutta ideaa ja välillä mukavaa yhdessä tekemistä, mutta kuitenkin sitten niitä henkilökohtaisia tavoitteita kohti menemistä ja Juhon ammattitaito on aika rautainen, että ratkaisua löytyy kyllä niin tosiaan aloittelijalle kuin varmasti ihan huippu-urheilijoillekin.